nyt? Moi, olen Erfan Zeneli, 25-vuotias ja pelaan jalkapalloa HJK:ssa. When the sun shines bright, seems like everything's right. Just forget about the fights, escape from reality. I'm an actuality, top 10 nominee. This is how it's gonna be. Everybody got the music playing loud. Tänne mä päädyin, kun isoveli tuli tänne ennen meitä. Ennen isä ja äiti ja sit se oli täällä yksin vuoden. Sitten me tultiin tänne, kun se äiti oli vähän harmissa, että jos se oli vain 17-vuotias isoveli, et ei sen yksin täällä voi asua. Se tuli, koska se halusi muuttaa ulkomaille silloin. Siellä oli vähän huonosti asiat siellä Kosovassa. Meinas tulla koko ajan sota ja näin. Meillä on tapana, että koko perhe sit seuraa yhtä. Elikkä jostain tuolta Kosovasta mä tulin koneella tähän näin Rovaniemelle. Siellä mä olin 5 vuotta. Sitten me laskettiin Pietarsaareen. Tohon noin. Täällä oltiin kans 5 vuotta. Sitten nyt täällä Helsingissä ollut 10 vuotta. Siinä se on ollut. Pitäisi käydä vielä jossain muualla. Mä muistan 93. Mä tultiin, mulle sortsit oli joulukuu, kun me tultiin lentokoneesta pois. Että oli se aikamoinen shokki. Mun piti käydä ekalla luokalla sitten heti kun koulu loppui, niin mun piti mennä vielä tarhaan pariksi tunniksi opiskelemaan kieltä vaan. Että ei siinä mennyt vuosi varmaan, niin mä osasin jo ihan ok. No, mä oikeastaan pelaan sitä sitten, kun mä tiedän mitä sillä tehdään, mutta niin joukkoissa. Rovaniemellä mä aina pelasin Ropsi Nuors ja Santa Claus ja nois, mutta aina kun sit piti maksaa se lisenssi, mä vaihdoin jengi. Pietarsaaressa mä olin ehkä vähän villimpi menosta. Kaikin puolen niin aloitin jalkapalloa tietenkin, mutta sit mun seura ehkä ei ollut, vaikka mulla on vieläkin tosi paljon kavereita sieltä. Mutta ehkä se ei ollut niin jalkapalloilijana. Tai siis kun mä olin jalkapallo, niin mulle ei ehkä sovinut sellaista kaveria olla, mitä me tehtiin siellä. Et se oli vähän ville, että silloin mä sain niin vähän kuulla vanhemmilta just, että joko sä niin rupeat keskittyä jalkapalloon tai sit meet omalla tiellä, että me ei olla sit sun tiellä ollenkaan. No, kaikkea tollasia, mitä ei pitäisi tehdä, niin me tehtiin. Just tuolla pieni paikka, sulla ei mitään, pakko jotain keksi, sit mentiin tekemään kaikille, mitä ei ikinä. Nyt kun mä mietin, niin se on aika naurattavia juttuja. No esimerkiksi kun piti mennä aamulla kouluun, niin sovittiin edellisiltana, että ei mennä kouluun, vaan mennään niin kaupungille ja mennään pelaamaan jotain bingoa tai tollaista. Tiedätkö, tollasia juttuja. Oot nuori ja katsot mitä muut tekee, että säkin teet sit sä oman. Että ei kannatais vaan kuunnella itse. Kyllä mä täällä niin rauhoitin, mut kun mä tulin tänne, niin mä pelasin A-junnuissa. Meni vuosi, sit mut nostin tuohon liigaan mukaan, sit mä rupesin miettiä, isovelit puhua, että nyt sä et niin voi käyttäytyä niin, että sä edustat nyt niin edustusjoukkuetta. Joku voi tuntea sua näin. Et sit mä oon ihan eri ihminen nyt. Mä en tiedä, mitä mä tekin. Just mitä mä sanoin pienestä asti, mä oon ajatellut vaan, että mä pelaan jalkapalloa, ei mulla ole käynyt mitään muuta mielessä. Tai koulussakin opettajat sanoo, että Erfan koita nyt opiskella ja näin. Kyllä tietenkin opiskelukin on tärkeä kaikki, mutta kyllä mä sanon niillekin, että ei, musta tulee jalkapalloilija. Sitten mä aina sanon, että et sä aina pelaa jalkapalloa ja tälleen, että kannattaisi niinku opiskellakin. Tyypillinen päivä on, mutta herään syön aamiainen, tuun treenaan. Sitten joko syön täällä kentällä tai suuri osa ajasta mun äiti tekee mulle ruokaa. Mä tykkään vaan mun äitin ruoasta niitä. Sitten mä oon kotona, juon kosovalaista teetä, lepään sen jälkeen. Sitten mä otan tietokoneen pari tuntia, katson kaikki X-Factorit ja tällaista. Kyllä mä ajattelin joka päivä jalkapalloa, vaan ei mulla tänään baari tai jotain jonnekin. Ei mulla sellaista. Sitten kun mä itse pääsin, sit mä otan irti kaikista.
ettei jää siitä kiinni. Mikä on sun suurin unelmas niin jalkapallon suhteen? Suuri unelma, ihan suurin unelma olisi niin pelata Barcelonassa, mutta se on nyt vähän kaukana vielä, mutta olisi niin suurin olisi pelata jossain Espanjan liigassa, La Ligassa. Se olisi, mä oon pienestä asti halunnut siellä pelata. Siellä on niin taitava jalkapallo. Entä mikä on sun suurin unelmas, joka ei niin liity jalkapalloon? Suurin unelma. No siis suurin unelma on tietenkin mulla, että olisi vaan terve. Kerkit sä messiin? Everybody wanna touch the sky. We gonna live it up for tonight. Set your mind to it, fun love in it. Come on, just do it and fly.